Joo, terve kaikille ja hienoa olla tässä tilaisuudessa. Tällainen päävalmentajavalintahan on tosi merkittävä, aivan, niin kuin, siis aivan järjettömän iso prosessi ja samalla iso valinta. Ja siinä valitaan aina suuntaa, mihin lähdetään. Ja meillä on tehty aina, meillä on periaate ollut seurassa, että kun sen hetkisen päävalmentajan sopimusta on vuosi jäljellä, niin aloitetaan prosessi siitä. Eli viime vuoden marraskuussa aloitettiin tosi huolellinen ja pitkä prosessi, jossa on ollut paljon ihmisiä mukana, ja me tietenkin niin kartoitetaan, mitkä on ne mahdolliset vaihtoehdot, käytetään sekä omia kontakteja että ulkopuolista hakua, ja ensimmäisenä, mikä siinä tulee niin kuin tärkeänä, että me tehdään tosi tarkat pelianalyysit, että mikä on se peli-identiteetti, mitä me itse halutaan, ja mitkä vastaa siihen, että siinä on jatkumo siitä, mitä me tehdään, ja sitten katsotaan myös niin kuin dataperusteisesti, eli siinä on sekä sisäistä että ulkoista pelianalyysiä, että dataprosessia, jotta me löydetään, saadaan sortattua ne, ja siitä tulee yleensä sellainen pitempi lista, josta puhutaan parista kymmenestä nimestä, jota sitten aletaan sitten katsomaan pelejä ja saamaan lisätietoa, haastateltu erikseen sekä minä, urheilujohtajat ja puheenjohtaja, niin varmaan 10 eri vaihtoehtoa, ja tehdään se niin, että sekä yhdessä että erikseen, jotta saadaan niin kuin varmasti sellainen kuva, että mikä on, ja niistä sitten aina kaventuu se, minkä kanssa jutellaan, ja jossain vaiheessa tietysti siellä on niin kuin jotkut niin kuin muuttuu matkan varrella, ja pyydetään sitten niiltä meidän pääkandidaateilta, että mitä he muuttaisivat meidän pelissä, mitä he pitäisivät meidän pelissä, pelaajistosta, näkemystä seuraaviin vuoteen ja oikein kunnon tehtävät, että miten saadaan. Ja tietenkin soitetaan kaikki vanhat seurat läpi, että minkälaista tyypistä on kysymys ja miten näkee pelilliset ja miten se vaikuttaa meidän kontekstissa näkisivät mahdollisuudet. Ja se on aika pitkä, huolellinen prosessi, joka vaatii useita päiviä, useita eri ihmisiä, sekä sisäistä että ulkoista toimintaa. Ja lopulta tultiin yksimielisesti sitten kaikki siihen tulokseen, että Ferran Sibilä vastaa niitä mitä me haetaan. Eli haluan totta kai tässä vaiheessa myös kiittää meidän tämän vuoden päävalmentajia, jotka on tehnyt hienon työn. Sitten kun me katsotaan, että mitä me halutaan muuttaa, niin me halutaan erityisesti muuttaa meidän kansainvälistä kilpailukykyä. Että se on se seuraava askel, joka me nähdään, eli valinta siitä suunnasta, mihin halutaan, eli kansainvälinen kilpailukyvyn parantaminen, ja uskotaan samalla, että tietyllä niiden pelaajakehityspuolella meillä on tehtävissä vielä paljon askelia, joka sitten vastaa meidän niin kuin koko seuran identiteettiä, pelilinjaa, valintoja, niin tätä kautta sitten päädyttiin, että tämä on se oikea suunta meille ottaa seuraavaksi, että me saadaan otettu se seuraava steppi, joka me todellakin halutaan. Siinä oikeastaan lyhyesti hyvin pitkä vuoden prosessi, joka on vienyt paljon aikaa ja resursseja, mutta me ollaan erittäin tyytyväisiä, iloisia, että me ollaan saatu Ferran tänne auttamaan meitä ottamaan se seuraava steppi. No joo, kiitos omasta puolestanikin. Mä tuossa muistelin, että se on aika tarkkaan 10 vuotta sitten. Mä toimin silloin Palloliitossa koulutus vastaavana enemmän tuolla läntisellä alueella, mutta mun vastuullani oli silloin järjestää sellainen kansainvälinen koulutus, johon mä kutsuin. Kutsuttiin noin 10 suomalaista kouluttajaa tai isoin seurojen valmennuspäällikköä, ja se oli sellainen 2-vuotinen koulutus, mikä oli osin Suomessa ja osin käytiin Espanjassa, Barcelonassa, Ferran oli silloin yksi sen kurssin pääkouluttajista, ja siitä meidän yhteinen matkamme alkoi sen 2 vuoden jälkeen. Sitten ehkä se tiivein jakso, mä olin vuoden 2016 vajaan puoli vuotta sen syksyn, otin opinto kautta virkavapaata ja halusin opiskella vähän budista lisää ja lähdin sinne Barcelonaan alueelle, niin siellä me Ferranin kanssa työskenneltiin päivittäin, niin kuin analysoitiin foodista sekä niin kuin joukkueet yksilötasolla. Lähinnä kun katsottiin La Ligaa, mestareiden liigaa, ja päivät koostui siitä, että ensin erikseen vähän katsottiin pelejä ja sitten yhdessä muutusteltiin, että mitä niistä oli semmoisia nostoja. Eli samalla työstettiin taas uusia kursseja, että se oli semmoinen niin kuin yhteistyöprojekti. No siitä meidän tie terkani sitten, että mä siirryin siitä oikeastaan suoraan 2017 alusta Interin tekniseksi johtajaksi ja
ja Ferran lähti 2017 alusta Sundsvalliin. Mutta ollaan vuosittain oltu tekemisissä ja kyselty kuulumiset ja ennen kaikkea seurattu toisten tekemisiä. Niin tämä on meidän tämmöinen lyhyt yhteinen historia. Well, first of all, thank you for being here, everybody. Hope to see you a lot of times and that we can have really good conversations about football and that you can teach me a lot of things of Helsinki as well as a city and in Finland as a culture, no? I think about the game style from the early beginning when we start talking, we approach the challenge that we have, that is, we want to be a dominating team in Bundesliga and then in Europe it's more difficult to be this dominating team. Then we need to find a style that can help us to win the league but as well to take the step forward in Bundesliga in the European competition, sorry. Then to achieve that, my vision is that we need to be a team that runs a lot. I think the effort and the training culture that we will need to have in the club, it has to be huge. Because of course we will not be the team in Europe that has the highest budget and the most talented players. So then we will need to have a good training culture and a good effort. Then while having this running mentality, we will need to be a team that as well can be good at dominating the ball in some situations, but not just having the ball to have the ball. We will need to move the ball, to move the opponent, to then when we have a free player and we create the spaces, we need to attack the spaces and be really good in the opponent's box. So that will be a little bit the mentality. A team that runs, that can press and counterattack with his running, but then that can dominate the ball in some moments of the game, but being quite vertical attacking to the opponent's box. And hopefully everybody that looks at the games has fun and gets proud of the team. I think I had a lot of experiences as a head coach in the past. It's true that I've not had the experience as a head coach in the professional level, but always when I've been working with the coaches that I've been working, I have had quite a big impact in the team. And I've just been preparing myself to be at this point right now.